Mitä? En saanut kaikesta selvää. Ei mitään. Mulla ei ole yhtikäs mitään kerrottavaa opettajalle. Kiitos Terolle, ei mistään. En halua kääntää, mitä Tero sanoi. Mitä aiot tehdä sen esitelmän kanssa? Luuletko, että opettaja uskoo? Kuka on sanonut, että esitelmän pitäjän täytyy puhua? Tero, sinun vuorosi. Niin, tää onkin tosi mukava kuulla. Hei vaan kaikille! Esko toimii valittavana tulkkinani. Esko toimii valveutuneena tulkkinani. Ja tässä olivat kädellisten kommunikoinnin perusteet. Hauskaa loppupäivää. Jopas. Tero oli malliesimerkki alkeellisesta, mutta tehokkaasta kommunikointitavasta. Just. Kisa ei ole ohi. Hitsi on vaikea olla hiljaa. Mutta koska olen nyt kotona, voin puhua niin paljon kuin huvittaa. Nyt tuli paha aavistus. Tero, miksi et kertonut, että kutsuit ystävän illalliselle? Äiti, se on oikeassa. Miksi et kertonut heille? Iltaa kaikille. Olen Jessi. Tervetuloa! Sanon aina, että se mikä riittää 5, riittää myös 6. Aika söpö tyttö. Oot sä Teron tyttöystävä? Joo, aikuisina aiomme mennä naimisiin. Onpa söpöä. Nuorta lempeä. Pyyhit tuo pois mielestäsi, koska niin mäkin teen parasta aikaa. Me olemme jo suunnitelleet kaiken. Suunnittelimme menevämme naimisiin sitten, kun Tero valmistuu opettajaksi. Haluatko tulla opettajaksi? Et ole kertonut. Joo, niin. Hän ihailee herrajalkaa hyvin paljon. Tero unelmoi olevansa aikuisena juuri niin kuin hän. Vai mitä, kulta? Tero tuntuu todella kasvavan isoksi. Niin, todellakin. Hänestä on tulossa ahkera opiskelija. Ei enää telkkaria, videopelejä eikä leluja. Tero kertoi juuri tänään, että tahtoo antaa kaikki lelunsa pikkuveljelleen. Kiva! Kiitos, Tero! Just. Jessi luulee olevansa turvassa, mutta vaikka kantelupukki ei olekaan koulussa, se ei estä kantelemasta, jos vain aihetta löytyy. Lopeta, toi on ällöä. Mutta tämä on itse tehtyä mehua. Onpa herkullista, rouva K. Niin, Tero kertoi, että haluaisi käydä ylimääräisillä matikan tunneilla ja shakkikerhossa ja Onko kaikki hyvin? no siis olen yskinyt tänään kovasti, aivan kuin jotain todella ärsyttävää olisi jäänyt kiinni kurkkuun. Korjaan pöydän ennen jälkiruokaa. Hei, saisinko minä auttaa? Ei. Sitä varten minä olen olemassa. Sinä murrut ensin. Äidin kuppikakut eivät ole yhtä hyviä kuin Maijan. Mutta kun on pakko, niin on pakko. Nyt on se hetki. Minne kuppikakut katosivat? Jessi ei voi kannella minusta, mutta mä voin kyllä kannella Jessistä. Jessi, söitkö sinä ne? En tietenkään. Sehän oli Tero. Söpö tyttö, mutta vähän outo. Oletko varma siitä naimisiin menosta? Mitä tapahtui? Missä Tero on? En tiedä. Jos Tero ei tuu, hän huijaa. Ja sitten minä voitan. Hei Esko, katso tätä sarjista. Kaikki kuulivat ton. Tero puhu! Tero puhu! Mä voitin! Mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu? Oletko kunnossa, Jessi? Enemmän kuin kunnossa. Saan taas vihdoin kannella. Ja kannella mä aion. Kirjoitin kaiken ylös. Tero rikko kaikkia koulun sääntöjä, toi skeittilaudan, järjesti jalkapallopelin ja... Et sä voittanut yhtään mitään ja kantelit minusta, joten sä häviät. Jep, aivan oikein. En ole sanonut yhtään mitään.
En ole sanonut yhtään mitään. Hetkinen. Et voittanut. Miten tää on muka äänitetty ilman puhetta? Häh? Kiinni jäit. Ei jääty kiinni, ei. Miksisin Teron äänen vanhoista videoista, joita ollaan tehty? Esko, näikö ton äskeisen? Täydellinen tailslide. Näikö ton äskeisen? Ja kuuntelepa tätä remiksiä. Kantelupukki. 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 Rikoit juuri sääntöä numero 23. Nyt sä olet isoissa ongelmissa, herraseni. Ankarasti kielet. Ankarasti kielet. Ankarasti kielet. Tarvitsen lomaa. Tero! Hyvin suunniteltu ja hyvin tehty.